Moi, eli tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa mä ajattelin, että nyt kun tulee juhannus ja mansikat on parhaimmillaan, niin me tehtäisiin suklaamansikoita. Mutta mä menen nyt kauppaan ostamaan tavaroita. Okei, eli nyt on siis kamat hankittu ja me siis ostettiin mansikoita, strösseleitä ja 2 eri suklaata, että me voidaan sitten koristella niitä mansikoita. Ja me varmaan aloitetaan sillä, että me sulatetaan nämä suklaat. Ja mä nyt varmaan aloitan, että mä pilkon tän tänne. Ja meillä on siis valkosuklaatakin, mutta siitä me sulatetaan vähemmän, joten me tarvitaan sille vaan pienempi hippo. Ja sitten ei tarvitse sulattaa kaikkia. Mä otan nyt vaikka vaan. Sitten me viedään nää mikroon. Mun voimat ei riitä. Okei. Nyt viedään nää siis mikroon. Siis laitoin sen tänne mikroon. Nyt Elli maistaa valkosuklaata. Mä unohdin mitä tää on. Halppis valkosuklaata. Mä menen hakemaan niitä mikrosta. Okei, eli me nyt pestään nää mansikat, koska muistakaa pestä hedelmät ja marjat. Tehkää nää sitten hygienisemmin kuin ne. Mitä? Hygienisemmin. Enemmän hygienisesti. Tuo ei kuulostanut oikein. Lusikka. Sä oot tiellä. Ja hankkikaa kaveri olemaan tiellä. Mä siis just keksin, että mä voin käyttää tällaista hienoa haarukkaa tässä. Mä en ole ihan varma toimiiks tää sitten. Ehkä toimii. Mut nyt mä joudun koskemaan näihin kaikkiin tolleen. Mut mä oon kyllä tähänkin mennessä koskenut kaikkiin, joten ei sillä mitään väliä. Muistakaa kuivata mansikat. Mitä ihmettä ihmiset tekee juhannuksena? Koska ei. Sä et just sanonut sitä. No, koska Ellin suunnitelmissa on ennen mökillä. Meitä kuitenkin kestää joksikin 4 kuukaudeksi meille ja sitten me ei muisteta syödä näitä. Lautaselta tilaa. Toimi. Sillä niinku... Plate number 1. Eikö siis tuu? Meillä on vielä aika paljon mansikoita, mutta ei enää niin paljon suklaata, eli meidän pitää kohta dipata valkosuklaaseen. Eli kuvaaja menee nyt siis sulattamaan lisää valkosuklaata, koska meiltä loppuu tämä meidän kaunis maitosuklaa. Siis me tehtiin jo 1 lautasellinen, ja nyt me tehdään vielä toinen ja siihen tulee malkosuklaata. Siihen tulee valkosuklaata ja maitosuklaata. Eli vaitosuklaata. Kuvaaja katsoo mä vähän sillä, että Elli auta. Ei kun siis... Mitä? Ai, Elli. Sun pitää näyttää sitä hienoa mansikkaa. On hieno mansikka. Se näyttää siltä, että siinä on kuorutus. Joo, hienot 2 kameraa. Siis musta tuntuu, että mä oon niin kuin epähygienisin ihminen ikinä. Joo, haluuko joku nää meidän mansikat? Laittakaa vaan osoite kommenteissa, niin me tuodaan sinne. Joo, älkää oikeesti laittako mitään osoitetta meitä kommenteissa. Me tullaan koputtaa teidän ovelle ja sanotaan, että moi! Poltit se? Mä en nyt usko sua. Valkosuklaa. Joo, tää palo. Tai oranssia. Maistuu palaneelle valkosuklaa. Sä syöt sen. Koska ei me voida käyttää tää. Kuuma. Oikeesti nää ilmeet. Meidän pitää nyt kaapia täältä nää kaikki suklaat, koska... Miksi täällä on mansikan kara?
Kuka luulee, että tämä on roskapönttö? Elli. Seuraavaksi me laitamme strösseleipää. Ja siis... Ai niin, mä hakkasin tää auki. Tutoriaali, miten laittaa strösseleitä. Laittakaa niitä siihen suklaan päälle ennen kuin se kovettuu. Et se ei näytä niin kuin aivan tyhmältä. Sitten niin kuin jää siihen kiinni. Musta tuntuu, että nämä on vähän niin kuin jo kovettunut nämä uudemmat, kun niissä oli niin kuin jo puolikovaa se suklaa. Joten... Ja se on siis palannutta valkosuklaata, koska me ei voi käyttää sitä. Ja nyt mansikkapösti. Hyviä suomalaisia mansikoita. Okei, eli mä nyt siis halusin testaa näitä mansikoita. Ja siis kuvaajassa jo yhden. Niin mä nyt siis maistan. Se on tän näköinen. Siis tää on ihanan suklainen.